Diakonian työsarka on loputon. Myös Jeesus toteaa tämän realiteetin olemassaolon. Köyhät ovat aina keskuudessamme. Avun tarpeen lähes rannaton horisontti ei kuitenkaan tarkoita sitä, että auttamisen mielekkyys tulisi kyseenalaiseksi. Samoin kuin koemme kärsimyksen aina yhden ihmisen kokoisena, kukin omalla kohdallamme, samoin vastaanotamme myös avun. Yhden ihmisen pelastuminen hädästä on hänen maailmansa pelastamista. Kun Jeesus toteaa, että köyhät ovat aina keskellämme, hän ei pyri lannistamaan meitä, päinvastoin. Sen sijaan hän kutsuu etsimään ensin Jumalan valtakuntaa ja siihen kätkeytyvää toivon sanomaa. Maailman ennalleen asettaminen, taivas ja paratiisi, ei onnistu ihmisen omiin ponnisteluin. Jotta jaksaisimme auttaa ja rakastaa puhtaalla ja rohkealla sydämellä, tarvitsemme sielun ankkuria. Ankkuria, jonka köysi ulottuu silmiltämme salattuun todellisuuteen, Jumalan valtakunnan salaisuuksiin asti.